No niin. Nyt meillä on koeajossa uusinta uutta oleva Subaru Levorg 1.6 moottorilla. Autossa on symmetrinen neliveto. Autoa saa tällä hetkellä vain automaattivaihteisena, joka ehkä mielestäni on pieni miinus ihmisille, jotka haluaisi keppivaihteen. Auto on mielestäni hiljainen näin kaupunkiajossa. Rengasmelu ei kuulu juuri yhtään sisään. Autossa on kattavat vakiovarusteet, muun muassa peruutuskamera, automaatti-ilmastointi, ajovalojen säätö automaattisesti lyhistä pitkiin ja päinvastoin. Autossa on 60 litran polttoainetankki. Ja koeajoautolla on tällä hetkellä ajettu 1100 kilometriä. Jousitus on ehkä oman makuni asteen verran liian kova, ainakin kaupunkiajossa. Näin maantiellä auto tuntuu menevän erittäin hyvin. Auton peilit ovat jokseenkin isohkot mielestäni, joka kyllä hämmästyttää mielestäni uutta autoa. Uudessa autossa on yleensä sirot, mutta Subarussa ne on aika lailla neliskanttiset. Subarussa on mielestäni hyvin otettu esille tämä kännyköiden nykypäiväinen lataus. Kännyköitähän saa olla nykyaikana lataamassa koko ajan. Subarusta löytyy 6 USB-paikkaa. Edestä 2, takaa 2 ja keskikonsolista 2. Mielestäni 6 on kyllä vähän liikaa. Mutta no, ehkä ihmisillä sitten on laitteita niin paljon. Mene ja tiedä. Uusi Levorg on näin 120 kilometrin tuntinopeudella mielestäni aika kova ääninen. Äsken ajoin autoa 80 kilometrin tuntivauhtia, niin auto oli kyllä huomattavasti hiljaisempi. Auton jalkatilat eivät kyllä hirveästi kehu autoa. Minun polveni ja etupenkin väliin jää noin 2-3 senttiä tilaa. Takapenkki on mielestäni aika mitään sanomaton oikeastaan. Okei, penkki on pehmeä, mutta sivutukia ei juurikaan ole penkissä. Edessä penkki on jämäkkä, mutta mielestäni penkissä saisi kyllä olla lisää sivuttaistukea.